Ja ollaan 12 kilsaa vaellettu ja alkaa olla aika loppu. Just saatiin leirit pystyyn, niin alkoi sataa vettä sen jälkeen. Nyt jos tosta ruuat pistäis naamariin ja kävis muutamat heitot heittämässä, niin saa pahimmat poltteet pois sitten unille. Jos aamulla olisi vaikka vähän parempi sää. Ai et. No niistä on herätty uuteen päivään. Koko yön tuli vettä, nyt on vähän rauhoittunut ja pikkasen alkaa selkenemään. Tuossa ollaan aamupalat syöty ja tarkoitus lähtee vähän kalastamaan. Alun perin ideana oli, että käveltäis tänään jo tonne Pääjärvelle. Sinne on niinku Linnuntietä 7 kilsaa, eli varmaan semmonen 10 kilsan kävely. Mutta vähän meinaa flunssaa pukata päälle porukassa, niin pitää nyt katsoa vielä, että lähdetäänkö tänään jatkamaan. On kiinni. Onko? Katohan. Iso taito. Hyvä. Onko iso? Hyvän kokoinen joppitaito. On kyllä valtava. Tällaisia tulee koko ajan. Missä ne meidän isot? Come on. Eka ruokataneli. Tasan 40 senttiä. Very nice, se lähtee pannuun. Täällä ollaan Mikon kanssa. Lähdettiin pari kilsaa leiristä. Ettiin rautuspottiin ja aika hätäisen napsahti eka rautu. Koko porukan ensimmäinen historiassaan. Noin 28. Mukava ensimmäinen rauta. Hyvä Mikko. Tyytyy päiväksi. Nää pittii kohvasti ja sais näistä minikryppeen kiinni. On hyvä. Voi että. On niin huono ilma, että laskettaa herkkuja. Vaan pikku tasa herkkuja. Tässä tänään listalla. Me just syötiin lounasta, että ostaa lounaaksi pari patukkaa. Sitten karkkiakin syödä. Vähän. Sitten on sipsipussi tietenkin. Sais hieman kyllä kirkastua, niin pääsis vähän etenemään. Onneksi on röökiä. Kyllä.
voiton yrityksessä toimimme sitten sisiin, että kärkimies suunnittelee sauvojen kanssa ensin reisin. Ja jokainen katsoo. Täten vältyy se, että haavereissa ja kasvuksessa. Näitä yrittää ottaa. Sähköä puhelin. Oisko mitään? Näytä kyllä todella hieno. Tehdä erämaamökki. Kamera käy. Tässä kohtaa reissusta oli ensimmäiset 2 yötä mennyt. Jouduttiin siinä ensimmäisessä välileirissä olla toinenkin yö. Ei päästy heti jatkamaan, kun sen verran oli porukka kipeänä. Sitten päästiin vihdoin matkaan ja kohti sitä reissun tavoiteleiriä, leiri 2. Ja tarkoitus oli matkalla kalastella järvet, mitä tulee vastaan, ja heti ensimmäiseltä isolta järveltä niin saatiinkin onnistumisia ja sieltä tuli reissun tavoitekalaa lisää rautua. No niin, sitä ollaan kakkosleirin lähettyvillä ja taas uudella järvellä. Ylös eka heitto perinteisellä lotolla. Katsotaan osuisko. Mikkohan tässä on napsinut näitä rautuja joka järveltä. Ei oo jättänyt meille vielä mitään. Tulisiko tästä? Se on hyvän näköinen spotti. Ja nyt on tosiaan taas kamera päällä, kun Mikko ottaa kalan tosta mun nenää edestä. Otetaan ihan rauhallisesti. Joo. Pitikin mennä sanomaan. Se on joku Taimen. Joo, ihan mukava tommonen. Ihan kiva. Mikko otti taas 2 taimenta putkeen. Sitten takaisin kasvamaan. Mikolla on kyllä ollut kalapäivä. Oho, täällä. Ja on kyllä kiva värinen. Ei että, hyvä Mikko. Kiitos, kiitos. Täällä ollaan menossa toiselle leiripaikalle ja on hienoja järviä matkalla. Joo, otetaan värivaihto tähän. Aika monta tyhjää tullut nyt. Täältä löytyy. Tämä on itse asiassa tollanen tosta. Niin. Toi olisi nyt toi rauto olisi kiva saada ennen kuin päästään seuraavalle leirille. Tässä aika lähellä jo, parin kilsan päässä.
parin kilsan päässä, niin kyllä tästä pitäisi rautaputki korkata. Sehän voi olla ihan niinku 10-20 metristä kiinni, että missä se rautuparvi menee. Jos nyt parvessa sattuu olemaan. Sittenhän vielä tämmönen kikka, että tuosta laitetaan hihot kunnolla, niin lämmittää. Sitten ei muuta kuin kireitä siimoja, ensimmäinen heitto. Vähän uudessa paikassa taas. Noniin, vielä kerran eri väritesti. Vielä tällä järvellä tätä väriä heittänytkään. Josko tää antais mulle se kalan vihdoin. Mukava sininen. Siniharmaa. Noniin. Jätkät. Tässä on teille se kala, mitä me ollaan haettu täällä. Tässä on teille se kala. Tässä on teille se kala. Ihan rohkeesti. Kohta näette, mikä se kala on. Kettukus truuklataan. Joo. Sieltä. Ollaan lähellä harrienkkoa. Ja peräkkäinen heitto harrista. Ei se paljon oo kyllä pienempi. Se on itse asiassa aika saman kokoinen jopa. Ollaan vähän vaarallisesti tossa. Näitä syvemmältä se saatiin viimeksi ansaa vähän paremmin. Tulisiko tää vähän nopeammin? No, ei oo kyllä paljon pienempi. Jahas, milläs lotolla lähettäis? Tosta katkes koukku. Lähdet tämmöiselle
Ensimmäinen rautu. Vähän kokoinen harri. Oli täällä hyvä, 0,5 metriä melkein. Vähän pienempi kuin se sun eka, mutta hyvän koko. Joo, niin ei paha avaa. On hyvä. On hyvä. Pyrö. Mä veikkaan, että Vaikuttaa ainakin niinku aika iso. semmonen 4-8 harjus. Eli vitonen rauta. Hyvän kokoinen taimen on. Taimen. Nice. Hieno taimen. Kamaa. Mihin laittaa vastaan pikkurauta? Älytys. Täältä tulee täys. Vai onks joku, jos sä avaat? Mulla mun mielestä ovat, jos sitä ei otettu mun länkistä. No ota tää. Mä menen roadtripillä kuitenkin. No niin, se olisi perjantai-päivä ja se on kirkastunut sen verran, että oikein mukava lähteä kalalle. Kokeillaan heti tästä leirin vierestä, jos se antaisi jotakin meikäläiselle. Ja ensimmäisellä. Onko todellista? Ensimmäisellä tarras. Miten voikaan olla? Voi ihme. Ensimmäinen heitto. Otetaan oikein haavin kanssa. Joo, ekalla heitolla naukahtaa. No. Oisko se hyvän kokoinen harri, mistä mä puhuin? Mikä siellä on? Harrilta se näyttää kovasti. Aika taimen. Sitä kivikkoa on niin hienoja krokseja. Ai niin, sulla on noin. Meillä on tää mestari kalastaja mukana, niin ei tässä on mitään hätää. Ja syli. Niinku kahdessa haavissa tää taimen melkein. Oi että.
Vitsi, kun ei tullut Harri, mutta kyllähän toi taimenkin otetaan tieten. Ensimmäinen rautu meikäläiselle. Tätä kannatti odottaa. Oli pikkuinen apina mennä olla selässä. Todella kaunis. 4-2. Sieltä. Hyvä Mikko. Kipeä rautuja nousi. Upeita kaloja. Joo. Tupla kiinni. Rautua nousee kivasti. No niin, eli tilannepäivitystä vähän se. Eilen vaellettiin tänne Leiri 2. Semmoinen 10 kilometrin vaellus oli. Kalasteltiin siinä matkalla jonkun verran. Muutamat järvet vähän tarkemmin. Oli kyllä viimeisen päälle järviä. Nyt tultiin tänne Leiri 2.
Tai siis eilen tultiin perille ja laitettiin teltat tuohon niemen nokkaan ja sitten nukuttiin muutama tunti. Piti saada vähän rytmiä käännettyä. Tän vaelluksen jälkeen jo mökki varattuna, niin meillä oli vähän niinku kääntynyt rytmi päälaelleen niinku. Vähän meinannut näissä meidän vaelluksissa kääntyä aina. Mutta joo, ihan hyvin jakso tän päivän noilla muutaman tunnin unilla, niin kohta nukkumaan ja huomenna sitten tiedossa vähän päiväreissua. Makia homma, kun porukka vähän tervehtynyt ja saatiin vihdoin aurinkokeli. Ja Pyry lähti takaisin meidän hotspotille. Nyt seuraa ja kiinni.